Tänään Tommi vierailee Kuosera Senko Finland Oy:ssä. Alun perin Suomessa aloittanut perheyritys on kuulunut Kuosera-konserniin vuodesta 2019. Täältä löytyy Senko-kiinnityskokonaisratkaisu, jossa on mukana laite, kiinnitin, tarvikkeet ja huolto. Täältä löytyy myös laadukas saksalainen Kollomix-sekoitustuoteperhe sekä Gamo-piilokiinnitystuotteet. Tuotteiden varasto löytyy myös Suomesta, takaa nopeat toimitukset, täältä löytyy noin 1300 tuotetta ja noin 30 000 lähetystä lähtee vuodessa ulos. Jouni, teillä on tullut markkinoille uusi akkukäyttöinen runkonaula. Joo, tämä on mun tietääkseni markkinoiden nopein kone, täysin kaasupatruuna vapaa, tämä on täysin huollettavissa ja sen lisäksi tämä ampuu 90 kampanaulan sisään. Kaikki mitä tarvitaan. Ei kun testataan. Testataan vaan. Tommi innostuu naulaamaan ja on kyllä nopea kone. No sitten tää löytyy aika monta erilaista kompressoria. Joo, tää Senkon lounaiskompressorisarja on sekä äänetön että voiteluvapaa. Okei. Voitais katsoa vähän miltä se näkyy. Anna mennä. Yes. Tässä meillä on tää verrokkilaite. Tässä on muutaman kympin hintaero. Joo. Muuten sama laite käytännössä. Tää kuulostaa tältä. Tuttu ääni. Tuttu ääni. Tätä kuulostaa peruskompura. Meidän laite kuulostaa tältä. Aika mukava kehräys. Joo, tältä tekee miellyttävästi töitä kyllä. Tässä voidaan tehdä taustalla mitä tahansa muuta, eikä räjähdä päät. Kyllä. Kyllä. Täältä löytyy myös kattava asiakaspalvelu sekä 10 vankan ammattitaidon omaavaa kenttäedustajaa. Huoltopisteitä on Helsingissä, Tampereella ja Oulussa. Ne tekevät noin 3000 huoltotoimenpidettä vuodessa. Ja varaosat löytyvät omasta varastosta. Mutta nyt tutustutaan Kollomix-uutuuksiin. No niin, katsotaan käsisekoten, että ruvetaan vähän sotkemaan. Antaa mennä. Joo. Ensin täällä Agix-vedensekoittajalla otetaan tästä oikea määrä 5,3 litraa vettä. Se tulee siinä. Sillä aikaa me voidaan ottaa tähän jo massa. Valmiiksi. Ja kun vesi on tullut tonne paikalleen, niin meillä on sitten massa valmiina. Laitetaan pölysuojaus päälle, niin tämä massa ei pölise. Ja kaadetaan tänne. Tangon reunassa oleva imuri imaisee kaiken pölyn itseensä. Tästä ei tarvi huolehtia, vaikka esimerkiksi toi Agixi ottaa vähän osumaa tästä pölystä, koska se on täysin IP64 suojattu. Okei, sit valitaan oikea vispilä. Ei valita tätä perinteistä. Miksei? Se tuo ilmaa massaan. Okei. Se on väärä. Valitaan leikkaava KR-vispilä. Okei. Ja se on helppo ottaa eri vispilä kuin tuo normaalisti käytetty, koska tässä on tämä Hexaflex-pikakiinnitys, jonka jälkeen tätä on helppo ruveta sotkemaan saman tien näin. Kollomix-sekoittajalla työskentelyasento on erittäin ergonominen. Ja kuten huomaat, niin yhtään ylimääräistä ilmaa ei tule. Ja tää on hyvin nopeasti tää meidän massa valmis. Ja toi oli mahtavaa toi pölyhomma, sitä ei tullut yhtään. Pöly ei tullut yhtään, paitsi se minkä me sekoitin yli. Käytön jälkeen vispilä vaan nostetaan ja irroitetaan koneesta ja laitetaan puhdistusämpäriin. Parin liikkeen jälkeen vispilä on puhdas ja valmiiksi käytettäväksi uudestaan. Niinkin perinteiset alat kuin naulaaminen ja sekoittaminen. Hieno nähdä, kuinka ne kehittyy koko ajan. Ja nimenomaan otetaan ammattilainen huomioon. Mulla itsellä muuten menee nyt kanssa kompuravaihtoon.